Moi, mun nimi on Amara the Killer ja tänään mä oon pelaamassa Slenderman, niin pelataan Night Mode niin. Mä oon koulussa tästä, mä pelasin sitä välkällä, niin siksi nää kaikki vitsilapset huutanut niin hulluja, mut ihan sama, who cares. Mut joo, pelataan. Oikeesti pelottaa niin paljon. Slenderman voi tulla ihan vaan. Tää oli mun kaveri. Joo. Tässä ei näy mitään oikeesti. Oh my gosh, mä en pysty nähdä mitään. Kattiin latattaa peli. Tää on siis niin pelottavaa. Niin. Toi oli sitten Mystery Killer. Se oli mun kaverista yksi. Jotkut videossa varmasti mun kaveritkin tulee pelaamaan, mut joo. Oh my god, miksi tää puu on sininen? Siinä on sellainen viesti, sun pitää kerätä se. One page collected, okei siis... Elikkä Slenderman on varmaan laittanut noita. Joo. Siis yksi sivu on niinku otettu. Siis, joo, mut joo. Siis mistä tää vitsi typerä Slenderman on? Siis mä voitan tää pelin, en mä tiedä voitaks nyt joo. Just. Oh my gosh, kun kotoja on. Tossa seisoo joku, oh my gosh. Oota, seisooks? Ota enemmän kirkkaasti, ei näy mitään. Mä en oo menossa tonne päin. Oh my god, mä pelastuin, Salma. Siis, Mystery Killer, hiljaa. Se on joku koti tossa. Joo, mä meen, oota, shush! Ei toi ollutkaan koti, oh my god, se oli vaan kivi. Toi oli joku kiven järkä. Joissain peleissä jotkut tekstuurit vaan näyttää sieltä, ei ne ole jotain muuta, mitä ne oikeasti on. Joo, siis tänään videossa mulla on siis 2 kaveri mukana. Molly the Dolly ja Mystery Killer. Mut joo. Mistä tää oikeesti tästä on? Mua ei pelota, tää on niin typerä peli. Kestää varmaan 15 minuuttia. Oh my god! Oh my god! Mä säikähin huus! No niin, okei, tää oli... Oh my god! Okei, siis... Okei, anteeksi kun täs meni tää video vähän sekaisin, mut joo, heippa YouTube!